Jäätävän isot morotukset, rakkaat katsojat ja ystävät. Asiat, jotka autoilijoita ärsyttää kaikista eniten. Ja ehdottomasti minun mielestäni ykkösenä on polttoaineiden järkyttävät hinnat. Tuolla yleisön osastoilla vahdotaan ja keskustellaan erittäin vahvasti siitä, että kuinka korkealle polttoaineen hinnat on kohonneet. Se on minun mielestäni aivan ehdottomasti top ykkönen tällä hetkellä aiheessa, että mikä ärsyttää autoilijoita eniten. Ja omasta mielestäni sitten heti seuraavaksi top kakkosena tulee jäätävät nysväijät. Eli ne ihmiset, jotka ajavat aivan liian hitaasti tuolla liikenteessä. Aivan järjetöntä ajaa sellaista alinopeutta. Siellä puidaan nyrkkiä ja siellä vahdotaan hytissä. Aivan järjetöntä meininkiä sellainen. Ja sitten se parkkipaikkakäyttäytyminen, eli liian lähelle parkkeeraajat ja tappituntumalle parkkeeraajat, jotka avaavat autonsa oven ja kolhaisevat toisten autojen ovia. Aivan järkyttävää toimintaa sellainen, muistakaa jättää väliä viereisiin autoihin. Eli siinä oli jo 3, miettikää tätä. Aika hurjaa meininkiä. Ja sitten ehdottomasti neljäntenä, mutta ei läheskään vähäisimpänä on se, että punaiset valot vaihtuu juuri silloin, kun sinä tulet risteykseen. Juuri silloin, kun minä olen menossa siihen kaikessa rauhassa sillä valtaisalla Fordillani, tai millä nyt olenkaan matkalla, niin joka tapauksessa ne valot ottavat ja räpsähtävät punaiselle ihan tajuttoman nopeasti. Sitä ei voi käsittää, mistä johtuu se, että aina kun minä tulen valoihin, niin aina silloin vaihtuu punaiset ja muille palaa vihreät. Mistä tämä johtuu? Hyvä kysymys. Ja sitten se, että olisiko tämä jo 5? Monesko se oli? Mutta joka tapauksessa aivan järkyttävää, nimittäin kaahailijat. Kaahailijat ei ärsytä suomalaisia ollenkaan niin kauheasti kuin mitä olisi ajatellut. Ei minun mielestäni. Vai oliko väärässä? Ei minun mielestäni kaahailijat ärsytä. Mutta se tarkoittaa silti sitä, että muistakaa noudattaa liikenteen nopeuksia. Kyllä. Kissa raapii tuolla laatikossa. Se on ulostushommissa. Se on hyvin tärkeää toimintaa myöskin. Ja sitten seuraava asia. Nimittäin. Autoilijoita ärsyttää itikat. Itikat tuulilasissa. Aivan järkyttävää, nimittäin sä ajat tuolla kesähelteessä ja ai että vieköön on lämmin ja kuuma. Ja ötököitä tulee valtava määrä. Siihen kuulkaa auton kojelautaan. Ei se kojelautaan tule kojelautaan auton sisäpuolella, vaan siihen puskuriin ja valoihin ja konepeltiin ja tuohon tuulilasiin. Ja niitä itikoita on sitten reilusti. Ja sellainen valtava kaveri, joka siellä satasen vauhdissa, kuulkaa, mäsähtää siihen keskelle tuulilasia, niin se leviää oikein ne ulosteet siihen, kuulkaa, aivan järkyttävällä meiningillä. Siis se, ja sitten kun sä laitat sen pissapojan näin päälle, lasinpesurin päälle, niin sehän leviää se kaveri siihen ihan totaalisesti. Siis kuinka mielenkiintoista se on katsella sitten siitä ruutua ulospäin. Niinpä. Elikkä kannattaa kumminkin puhdistaa se tuulilasi. On se kumminkin tärkeä. Ja sitten tienhoito. Sitten tienhoito ärsyttää ihmisiä aivan suunnattomasti. Nimittäin on niitä sellaisia routareikiä, routakuoppia, routaheittoja ja sitten ei ole tietä suolattu tai on tie suolattu tai suola-auto menee edessä. Voi herttileeri, suola-auto menee edessä ja se huppaa siinä. Mitä ihmettä? Nämä kaikki ärsyttää suomalaisia autoilijoita, niinpä. Ja sitten se, että teitä ei ole aurattu. Teitä ei ole aurattu talvella, se ärsyttää suomalaisia. Eli tienhoito yleensäkin ärsyttää suomalaisia, kyllä. Tietä hoidetaan väärään aikaan, on yö ja silloin pitäisi saada nukuttua ja siellä joku kolaa sitä pihaa auki. Mitä ihmettä oikeasti? Ja sitten suomalaisia ärsyttää myöskin pyöräilijät. Pyöräilijät ärsyttää liikenteessä, nimittäin pyöräilijät tulee sieltä niillä kaksipyöräisillä vehkeillänsä ja scrollailee siihen eteen, kun sinä olet juuri menossa sillä mersullasi sitä tien ylitte, niin juuri sillä hetkellä sieltä puskee joku pyöräilijä tulemaan, voi jestas vieköön ja siinä puidaan, kuulkaa, nyrkkiä aivan mahdottomasti. Ja sitten
autoilijoita ärsyttää toiset autoilijat. Toiset autoilijat ja varsinkin sellaiset autoilijat, jotka puhuvat kännykkään ajaessa. Niinpä, muistakaa siis, älkää käyttäkö kännykkää ajaessa. Tsot. Ja sitten, autoilijoita ärsyttää. Huutavat lapset takapenkillä. Ja huutava anoppi takapenkillä. Niinpä. Ja autoilijoita ärsyttää, että Mersu ei lähde käyntiin aamulla.